Ota paistin pannu, ota kattila. Ota paistisuikale, ota makaroni. Laita levyt päälle. Noin. Keitä vesi, lämmitä paistinpannu. Laita rasvaa paistinpannulle, avaa paketti. Kaada paketin sisältö kattilaan ja pannulle. Lisää suolaa. Noin. Hyvä, juuri noin. Lisää mausteita oman maun mukaan. Noin. Hyvä. Hienoa. Ja vielä vähän. Noin. Maista makaronia. Noin. Hyvää. Kaada vesi pois makaroneista. Noin. Kaada kanat makaronien päälle. Noin. Hyvä. Voit ottaa ruokajuomaksi tätä. Hyvä. Nyt on tullut lännellä kellumaan, kullimaan, odottamaan. Kulli! Tunto vedä spiidot päähän tai paljaltaan, kuinka vaan, kullimaan, odottaa.